tällä höylät siis se spoori, minkä pitkä pohja tuli. Joo. Ja tuossa on yksi Mutta tuo on oma teko. Oma teko, joo. Joo. Sarvihöylä, millä ne kahden höylät. Joo. Ja tässä ne kas jotakin jalaksia painettiin. Tällä neulotaan nahkaa. Kyllä. Tässä se on millainen söskätsi, millainen Joo. Miksi ne käskit tuo? kurikka, eli Joo. slaaka. Joo, vähän löit sillä. Tällä löitsin aina. Joo. Vuorottain se oli yksi kummallakin puolella, kun löitsin. Ja tällainen vettä kannettiin. Joo. Tuon ullatin steenakseli maalla. Joo. Joo, just. Pitää förrestään laminoon, kun ollaan vikatusta liippaamassa. Joo. Ja tässä oli lääkärin voimat. Joo, kun ne kupatsin. Joo. Kupatsin tällä, ja niin tuolla ei miitsin verran. Joo. Wow. Ja kun ne oli sokkeri, se oli ennen topus, sokkertop. Joo. Tässä tällainen leikattiin sokkeri. Joo. Ja salhin ne kuljettiin sallyksa semmoinen. Joo. Ja noita kun ne... Joo, tämä ei ollut, tämähän tuli jälkeen sitten vielä. Joo, katso ne sokkertoput olisi niinku siivatuksi viimeiseksi. Ei, mutta se sokkertoput, nämä tuli sokkertopuista. Sitten kun tultiin väkeä sisällä, mentiin kahvit tuon, kahvit otettiin, sitten menittiin ympäri vanhahteen ja se sokkeritoppu oli siinä. Siitä otettiin sitten kiinni ja sitten purittiin palaseen. Ja hamppaat ei ollut oikein. Joo, toka se Juhani selitti, se oli viimeinen verissäkin se sokkeri. Ja tässä on mitä ne pauloja, kuottiin pauloja. Joo. Ja tämä oli tavallista, kun se oli futusenilamppu. Me havaittiin, kun puhuu pauloista. Ties mitä ne ottava semmoinen pari, jos on paula. Jaha, joo. Mitä sitä uskot, että on ottava, jos se menee kauppaan ostamaan nyt? Tiedän, mitä ne on kauhean. Nämä on mitä ne on. Nämä on näin pitkät suunnilleen. Ja sitten mitä se kääritty? 4000. Joho, tässä tehtiin juustoja. Joo. Se on juustokori. Joo. Se on juurista tehty. Se on sama. Ja se vasle menee ulos. Joo, just. Ja kun ne leivottiin kalppia, niin ne on minkälaisia semmoisia. Kyllä se näkee tuosta, että tuo on joku semmoinen. Joo, se on se merkki. Vanha mutelli. Joo, ja tuo on se merkki. Tämäpä takana. Joo, siinä. Mutta onko tuleeko tuo merkki takaisin jossakin muussa paikkaa, ette te tunnetta sen? Ei me ole nähnyt sitä. Onko teillä ollut poroja koskaan? Ei. Kun niillä oli semmoinen luojipyssy. Joo. Wow. Nehän oli mynnikslat. Nehän oli tämmöiset. Joo, niillähän sellainen. Tässä oli kuulat. Tässä on vieläkin kuulia. Ja tässä on se kruutin mitta. Joo. Tuon verran kruutia ne panttiin. Tässä oli kruutissa. Joo. Onko se mynningslattari? No, kyllä ajattelin, kun se on tanko siinä. Joo. Poikas ne panivat tuohon knallia, jossa laukasimme menee. Jaa, tämä on semmoinen pikuknalli. Niitähän käy ostaa niitä pikuknalleja, käy panna vielä siihen. Jaha. Joo. Mitäköhän olisi, kun olisi karhu tullut, olisikohan ampunut? No, kyllä myös olisi ollut parempi yrittää hakea suojaa jossain. Joo. Mietiä, minkä millin on nuo oikein. Varoita, että ne ei tule sieltä. Minkä millin on? No kyllä ne on 6 millin. Jotakin sinne käsin. Onko se on bly vai? Minä arvaan se on blyjy.
Kyllä se on jotenkin. Joo. Joo, kyllä mä uskon. Mutta nehän teit ennen, nehän rullasi kivestä. Mitä niitä on ollut semmoinen, mutta senhän hunteraa millään lailla kivi kesti, kun se laukesi kruunilla. Joo, kumma se vaan. Oliko siinä mitään muuta kuin pikupalasia, joka tuli ulos? Ei kyllähän on plyijyllä. Tämmöissähän lypsit, lehmit lypsit pitsit jalkan välissä. Joo, hapatettiin piimää. Piimä siinä. Joo. Oli. Tämä sattuu on piimäkaappi. Onko se hommainen piimäkaappi tämä? Mitä ne panit? Miten missä Joo, minä uskon. No niin. Ne pissi piimää hyllyssä. Joo. Se oli vasistu kellari, semmoinen rakennus, missä ne... Joo. Mulla on Styykala, mitä mä olen ottanut tuolta Hiltaan. Mä olen saanut sieltä Niin. semmoinen, tuossa on matalampi piimäkaappi. Oho. Ja siinä on villipalon noita kruusuja. Vai niin? Joo. Ja ne kysyt, jos minä haluan mitään sieltä kotipaikasta. Minä sanoin, että minä en halua mitään muuta, mutta tuo on, jos minä saan. Niin. Ja niin saikkaansa. No mä olen sanonut papaan kelloon niin kanssa. Se on semmoinen. Tämmöisiä ne kanssa tehtiin ennen korja. Joo. Oli se niin kuin pyytmäki. Niitä on 27. No ei se ole eilen tehty. Ei. Ja sitten vihinpuu, kun nehän kehrättiin ja karrattiin. Ja Joo. samoin sitten se kävi loosäässä, kun piti ottaa vihin pois, silloin ne sai sipällä. Ja sortti, millä ne Lankaali. pinnattiin. Kun se oli vasistu karttapenkki ensin. Ja tuolla ne tekee Joo, leipä kun oli nämä iso uuni, eli no muuri. Joo, niin vaan. Tässä on yksi pahka. Joo, minä näin, katsoin yhteensä sitä. Nytkö se on leppäpahka? Mä oon tehnyt vain semmosen. Taas on tehnyt kannen. Joo. Mulla on tuollainen pahka, joka on aika iso. Kolmi. Ja piti ihan siitä, että toolin. Mutta minä olen vielä saanut valmiiksi. Joo. Mä olen saanut selän ja tuon keskelle, mutta että minä saan alle jotakin, että se saa pyörittää sen ympäri. Se on fiini mönster. Joo. Ja tuon Ja tämmöisiä kehtoja ne joo, niitähän sen on nähnyt tuommoisia. minkäs suuret. Joo. Tämmöisiä, se oli paljon mitä me löysimme ennen, mutta nykyään ei löydy. Ei niitä. Niitä löydy. Ei. Olemme välihimmalla kun olen sattunut löytä, mutta mä olen antanut pois semmoiselle, että hommaavat uusia. Mä olen nähnyt tuommoisia vielä tunturissa, mutta ei sieltä tuo jostain. Ei sieltä tule ottaa. Ei. Joo, sehän oli avisissa justiinsa siitä, että tämä kaivos pitää tehdä nyt. Joo. Kaivos siellä täällä tunturissa ja sit saa katkaistaan yhtään risua siellä, mutta se saa tuommoisessa kaivossa vaporimasinilla ja kaivaa vaan ylös ja sen saa pitää. Joo, just. Mutta ei katkaista pikku risuille. Joo, ei. Mitä Nationalparkissa pikuuta marjojakka. No, mitä saa joutua. Syö, mutta ei myös kokoota. Ei saako. Mutta tämmöistä me emme ole itse koskaan tehnyt. Ei, se on meidän farkkuri Oskar, joka teki. Joo. Se on Oskarihan oli paljon meillä. kurjen vinkannossa neulonut. Joo. Se ei ruostu. Niinku. Joo. Pitsi voita niitä. Voita Joo. piti. Oskarihan oli paljon meillä. Joo. Mä olin klappina.